Hei kaikille! Tässä tulee Autodokin auton osien vaihdossa ohjeistava uusi video. Aktivoi tekstitykset ennen kuin aloitat videon katsomisen. Kiitos! Älä unohda katsoa uusia videoitamme. Ne ovat täynnä kaikkea kiinnostavaa. Muistat vain klikata tilaa painiketta ja kellon kuvaa. Lisäämme viikoittain uusia videoita. Katso linkit verkkokauppaamme kuvauksen alapuolelta, niin pääset ostamaan varaosia. Kiitos, että katsoit ohjevideomme. Jos pidit tästä videosta, klikkaa tykkää painiketta ja jaa video kavereillesi. Mukavaa päivää! Seuraa meitä sosiaalisessa mediassa. Löydät meidät Instagramista, Facebookista ja Twitteristä. Kaikki linkit ovat kuvauksessa.